Mitä sinne kuuluu? Ihan hyvin täällä menee vähän krapula, mä kävelen tässä just yhdessä puistossa. Hurri lähti tänään kotiin. Käytiin parissa matsissa, oli ihan sikahauskaa. Ai ketä täällä oli? No, Juhanen sä tiedät. Sillä menee ihan hyvin. Se on töissä vielä siellä valtioneuvoston kansliassa. Tytöt pelaa futista. Se on kuulemma niin kauan hauskaa, kun peli alkaa. Ja Kallen sä tunnet kans. Kalle täytti nyt 40. Se on kyllä maailman uskottavin hip-hop-ope. Jätkeltä irtoaa juttuja, se on hauska, kun se tohkeessa käy selittää jotain kuin papukaija. Mats oli tietysti mukana, muistat varmaan Ringsön Juhannus. Se on jättänyt muusikouraa ja elättänyt itsensä tekemällä sanaristikoita. Mut kyllä se vielä musisoi ja dikkaa musaa. Muita sä et oo tainnut tavata. Björk-Myr, semmonen vasemmistointellektuaali. Se kirjoittaa tosi hyvin. Sehän teki tarina siitä meidän Saksan futisreissusta. Sen kanssa pääsee aina syvälle filosofisiin keskusteluihin. Sitten oli Bari Pohemi, semmoista insinöörityyppiä. Pärra, melkein kuin birra, mutta se tekee itse olutta. Niin kuin mäkin nykyään. Se häipyi vähän omille teille yksi ilta, mutta onneksi se löysi hotellille. Ja Werner, se on semmoinen saksadikkaari, saksalainen vaimo ja kaikki. Se kannattaa AIK:ta niin kuin monet muutkin tästä porukasta. No, Lenkkan on hyvä tyyppi, mainosmies. Sympaattinen kaveri, mutta just nyt vähän paskana, kun se perhe hajosi. Me pyyteli käymään sitä Suomessa, jos tarvitsee vähän irtiottoa arjesta. Hobbe on semmonen kulttuurihebo, kirjoittaa lyhyt elokuvia. Se opetti mulle kuka on Tapio Heinonen. Hävetti, en tiennyt, mutta ei sitä nyt kyllä oikein tiedä muutkaan mun ikäiset Suomessa. Jokke on hauska, se näyttää Artolta, joku kaksoisveli. Samanlainen habitus, mukava mies. Sillä ei oikein kestänyt juoma sisällä. Sitten oli vielä Charlie. Nämä muut on vihervasemmistoa, mutta Charlie varmaan äänestää oikeistoa. Businessmies. Se myy amerikkalaisia autoja ja omistaa niitä joitakin itsekin. Mä vähän kateellinen sille. Mutta ei tässä nyt muuta. Me chillailetaan pari päivän nähdä sitten. Joo, no en varmasti mene julkiseen, että jos jotain nyt sattuisi käymään, niin ilman muuta mä menen siihen vakuutusyhtiöön lääkärille. Okei, ei hätää. Jes, moi moi. Ei saatana! Perkele! Ei saatana! Perkele! Ei saatana! Ei perkele! Ei saatana! Perkele! Help me! Dog bite me! Let me take a look. No hands, no touch, no hands. Do you have water? Water. Oh no, maybe not water. I need a doctor. I go get the police. Why police? Maybe not. Why not an ambulance? The police shoot the dog. Fuck the dog. I need a doctor. Do you know where's the closest international healthcare center? No, but go to public health center. It's okay. I want to go to the international healthcare center. No. Go to public health center. This kind of thing happens here all the time. They know what to do. International healthcare center. No, public. I'll take you there. Moi, me nettiin, mua puri katukoira. Laita mulle ohjeet, mitä pitää tehdä, kun kuulet tän. Moi. Now I'll take you to the public hospital. No, international hospital. International hospital. International hospital. Haapanen. Dog bite me. Tetanus. I don't know. Rabies.
I don't know. Injection. Okay. Injection. Okay. Injection. Okay. Am I safe? Yes, but only if you take 4 injections in Finland these days. Yes. Bonias, very important, don't lose this paper. Okay. Yes. No alcohol. No alcohol. Okay. Thank you. Thank you. Joo, ei tässä se lääkäri sanoi, että pidät vaan sen lappu tallessa ja Suomessa sitten käyt ottamassa ne rokotteet, kun siinä paperissa lukee, niin ei tässä ole mitään hätää. Mutta ei, lähden pikkuhiljaa menee ja katsotaan rahakin näyttöllä on siellä jäljellä.